Oikein hyvää ja siunattua jouluaattoa teille kaikille. Minä olen pastori Mia Hagman ja täällä on myös aviopuolisoni Tapani Kaskeala ja meidän ja meillä ei ole mikrofonia. En tiedä, auttaako yhtään, jos tulen teitä lähemmäksi. Kuuluuko nyt paremmin? Eli oikein hyvää joulua teille kaikille. Minä olen pastori Mia Hagman ja toin mukanani myös aviopuolisoni Tapani Kaskealan. Ja toivotan teidät kaikki omasta St. Andrews kirkon, Lake Worthin kaupungin sekä Floridan laulumiesten ja heidän johtajansa Keijo Räikkösen puolesta tänne lämpimästi tervetulleeksi. Onko täällä paljon niitä, jotka eivät ymmärrä suomea? Are there many who don't understand Finnish here? Kuten sanoin, lämpimästi tervetuloa taivaan isä siunatkoon tämän joulurauhan julistustilaisuuden läsnäololla. Kiitos. Kuule, kuinka soitto kaikuu väinön kanteleesta raikuu. Laulu Suomen
kaupungilta englanniksi. Huomenna, jos Jumala suo, on meidän Herramme ja vapahtajamme armorikas syntymäjuhla. Ja julistetaan siis täten yleinen joulurauha kehoittamalla kaikkia tätä juhlaa asiankuuluvalla hartaudella viettämään sekä muutoin hiljaisesti ja rauhallisesti käyttäytymään. Sillä se, joka tämän rauhan rikkoo ja joulujuhlaa jollakin laittomalla taikka sopimattomalla käytöksellä häiritsee, on raskauttavien asianhaarain vallitessa syypää siihen rangaistukseen, jonka laki ja asetukset kustakin rikoksesta ja rikkomuksesta erikseen säätävät. Lopuksi toivotetaan kaupungin kaikille asukkaille riemullista joulujuhlaa. Whereas the Christmas season has come to symbolize a time of togetherness, of healing and of hope when there is no hope. And whereas Christmas time celebrates the birthday of Jesus Christ, also known as the Prince of Peace. And whereas peace in our community, respect for each other and goodwill towards our neighbors serves the city's best interests and transcends race, color, and creed. Now therefore, I, on behalf of the mayor of the city of Lake Worth, do hereby entreat all members of the community to try to be a little more patient, a little quicker to encourage, a little slower to criticize, a little more giving towards others, and to behave peacefully so as not to disturb what is holy time for many. I wish for all residents of the city of Lake Worth a joyful Christmas celebration. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden. Jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iankaikkinen isä, rauhan ruhtinas. Tämän profetian toteutuminen tapahtui 700 vuotta myöhemmin, ja sen tähden me tänäänkin täällä seisomme. Vapahtaja syntyy tänäkin jouluna juuri sinulle ja minulle. Kaikelle kansalle, kuten enkeli joulu evankeliumissa sen ilmoittaa. Joulun tähden valo ohjaa paimenet kumartamaan Jeesus lasta Betlehemiin. Me emme tuota matkaa voi tehdä näin jaloon, mutta me voimme tehdä sen matkan omissa sydämissämme. Eläksemme todeksi Herran syntymän omassa elämässämme, meidän tulee noudattaa hänen esimerkkiään, hänen käskyään rakastaa lähimmäistä, tulla ihmiseksi toinen toiselle niin kuin Martti Luther sen hyvin joulusaarnassaan sanoi. Näin joulun ihme saa sijaan sinunkin ja minun sydämessä. Hiljennymme vielä rukoukseen. Hyvä ja ihmisiä rakastava Jumala, sinä lähetit ainoan poikasi maailmaan kaikkien kansojen iloksi. Täytä meidät ilolla, täytä meidät rauhalla. Lahjoita meille ja koko maailmalle siunattu joulu. Tätä me rukoilemme poikasi meidän Herran nimessä. Aamen. Kuulemme nyt vielä lopuksi. Jumala onkin linnamme, emme ainoastaan kuule sitä, vaan saamme myös kaikki siihen riemulla ja ilolla yhtyä. Kiitos. Kiitos.
Jumala on minnamme ja vahva turva aikaan. On miekkamme ja kilpemme ajassa myös teille tulleita jouluaattona.